katsoppa kuin laaja kuva tää on. Joo. Ja se on niinku vähän ikään kuin ei tarkoituksella. Koska mä olisin voinut säällä sitä kapeammaksi, mutta on yllättävän hauska. Mielestäni on vaan ehkä jopa parempi. Niin, koska siinä näkyy jopa tämmönen sivulle, ihan sinulle asti. Ja tuossa on se, että toisin kuin jalkusta, niin toi ei heilu tuossa niinku heilu. Toi ei heilu niinku yhtään, joo. Jossa niinku vaikka teet tuossa vaikka 16 kertaa nopeutuksen. Niin, niin se oli ihan upeen näkö. Niin, se on kotitaan sanoen. Ja tota, ja toinen mikä tässä on, niin siis, siinä on sisäisesti valmiiksi toi tosi hyvä kuvaama tai niinku ihan valmiina jo, että tässä on pitkä pohja. Mitä?
vaikka sitten siinä on suunnittelu virhe tai kirkkonen, että laittaa aikot kulutut ja rakentaa ja kiittää pohjoiseen päin, niin se saattaa noin radiopaattimien ajalta, niin joutuu mennä punaisilla radiopaattimien ohjelmaan. Ai joo. Joo, joo. Se oli kyllä siellä kerralla. Ei oli. Sitten oli tuon Jarmo ja Lasse ja Timillä oli tultiin Kajaanin tai Oulun tämmöisen teatterimatkan ne viimeisiä tuota, mitä opetin, että kympelle, kylläkin tuli näitä aineopakkeita kympelleitä on ja Jarmo oli, ja sitten niin varmana on, mutta että ei on, voi olla, ja sitten se haki tabletin, miten mä oon saman tabletin, ja kaksi kakkosilta, ja että kyllä ne on vaan. Joo. Mä saattaa vihde mun kaukoheijalle, että periaatteessa punaista radiopakki tähän voi ohittaa, koska se aihehan voi olla sitten vaan. Mä muistan ikäni, mä olin silloin loppuaikana treenaamassa tuolla, niin Seinäjoelle meni jotakin pikainnolla. Ja sitten mulla meni vettä tulevasta junasta, kun tuli rikki, se tuli rullaamalla Oulusta siihen asemalle. Ja sanoi, että ei kyllä virrottimista molemmat siirrot palannut rikki. Tilasin uuden veturin ja sitten suorittaja, mä menin suorittajalle, että joo, että siellä on tuossa veturi. Että just tässä tulee tyhjä veturi Tampereen, pelkkänä veturi. Sitten se ilmoitti sille, että Pohjois-Luokko erikoispitkässä vaihteessa on jotakin, että hiljennä vähän vauhtia. Meillä ei ylittyy se valo. No sehän perkelee hiilsi vähän vauhtia, että kun mä ajattelin sinne, niin se piti ja välikärkiä jotain kääntyä. Ja siinä välikärkiä, niin se kääntyy niin kutistaa sinne. No ei pahemmin vaan, niin et putos, mutta... Meni molemmat pois kiskata. Okei, okay. Mutta ei mitään kaatukista. Ei, eihän betoni herkä sitten ole. Ai jaa, okei. Okay. Ei. Eikä se kuitenkin ei se kauhean lujia, kun niitä kolmiakymppiä, kun sai vaan aiheuttaa. Siitä mä luulen, että silloin jotain sotakaan. Ei, sehän olisi silloin, jos mennyt kaukoon. Sitä mä vähän. Ei, se vilu palattelee, mikä vilikku, niin se tiesi, että siinä on jotakin, mutta en muista nyt kultaista sääntöä, että se on erikoispitkä vaihe, niin siihen saa antaa aiheuttaa. Ei, silloin ei ollut semmoista sääntöä, kun se eläkeepäin kuulikin, että siellä Karjalla vai missä se sitten joo? Penkali. Niin, Penku ajoi sen kanssa. Niin sitten se tuli vasta, että ei saa ajaa. Eikö tossa kun vau? On. Joo, se on. Näitä on lämpövaunia varten. Joo, me oltiin Lätällä menossa Helsinkiin. Me käytiin siinä, mikä se on se kaivospaikka siinä. Se. Toinen Lohjalla. Lohjalla käytiin siellä kaivossa. Ja sitten oli tarkoitus, että oli saksalaisia turisteja. Takaisin Karjalle ja sitä kautta Helsinkiin, niin perkele ne ilmoitti sitten. Kuulee kellopäin, pitää perätään. Ei oo mitään ihmeitä, miten siellä? Thank you.
sieltä ei tule henkilöjuvia vastaan. Thank you.
kentällä kolmattelua. Joskus kun
tää kemppaa sen kyydissä, se on just tosi fans, että se seisäkin oli ennen tuossa ja niin, avattu on ja hattelut silloin. Ja ne on siis samanlaiset, vaan muistaakseni puuttumassa. Ei, minä en. Mutta ei kemppaisella sen ulkoa kuitenkaan, kun ruvettiin. Okei. Okay. Niin. Kari Jali silloin aikanaan, ennen kuin se oli veturimiehenäkkäin, niin se ei tiesi joka paikan. Joo. Mitä se teki ennen? Oli paperikone mehdäkä Jali jossakin. No joo, silti tiesi kaikki. Joo, se oli ihan matkasta ja ihan nimiä. No, se on matkustanut Turilasta Ouluun. Kun on niistä on vetänyt sitä junasta silloin joskus 80, minähän vuonna se on. Sano joskus, ja sen tätä on joskus kans sanonut. Joo, se oli noin 80. Jaha, mulla se onkaan. Ei, onko kovin moottorisauta. Tulee koko ajan, moottorisauta. Tämä on tämä vaan. Aina ohituskytkin, että se lähtee käymään. Joo. Onko tuo vetoa liitetty perässä? Molemmat on vetoa. Ei meillä ole liitettä. Tää lämpökytki sieltä. Tää no, noin. Mehän mennään näköjään hirvinevallakin. Tämä käydään melkein siittää sen.
Kyllä se on oikeassa asennossa kerta käy. Joo. Tää se kelluskaan tappi haarukas. Joo, meni. Tappikaan. Joo. Saatiin. Kyllä se saa väkisin kyllä käyttää. Uhauke meni kyllä käy täysin. Joo, sitä mäkin sitten ihmettelin, kun se oli niin kuumana sitä. Ja kuulutko mä sanoin välillä niin, että kuumana. Joo, no siellä on aikamoinen meteli, että... Joo. Mä en oikein... Niin, onko se, katulla? Saa selvää, mitä tuossa puhelimasta kuuluu. Joo, joo. Joo. Ei makeinkaan. Ei ole sitä kyllä kukkaan. Ei ole haarukassa, niin se kyllä nousee. Niin on kai se ollut tähän saakka, vai että se on nyt sitten tuota löysännyt, kun se on sammunut. Onhan se siihen saakka varmaan. Niin, mutta kyllä se, jos sä painat ohituskytkintä, niin sen pitäisi periaatteessa mennä, että sulla on paineilma sillä. Ainakin se lähti käyntiin sillä haarukassa. Joo, ei sillä ole mitään merkitystä sillä haarukassa, onko se haarukassa vai ei. Niin, käyntiin lähden kanssa, joo. Ei, kyllä se käy. Käy, mutta tuota se ei tattele sitä kasvua. Joo. Mutta se lämpösi sitten kuitenkin liikaa meidän kiinnostavasti. Melkein koko ajan. Sitten
kuitenkin se tuloaika sinne väärän paikalle, kun tulee sieltä. No, en mä tiedä miten ne nykyään, ainakin ennen vanhaan niin se läpsästi se aikataulu, se oli se ajoaika. Ja etukäteen laskettuna suurin piirtein, mikä on hyvä. Niin tää tulee sieltä järjestelmästä suoraan, kun mä pitäisin sen aikataulun, niin se ajoaika tulee sinne. Ja eikä sitä arvaa sitä vittiä, että muuttaa.
Thank you.
Se on tää turvetta, niin niillä koskettuja vaan. Ei oo, en näe.
se silloin on periaatteessa tullut myös täältä vaan. Thank you.
temppailu, niin täältä tampu mua muostakin verran tampua tämä maun. Joo. Thank you.
varmaan yli keskään suuntaan ikään. Nehän muuten olikin tuota niin palaaminen, että ne kun ne tuli tiettää. Niin kyllä ne katsotaan tuota noin. Äänekoskelle varmaan menee täällä jotenkin. Ennen saa, no tavoin mennä alkoholmaa. Niin, no saattaa. Okay.
neljä yli viisussa. Paljonko me ollaan? Veikkaan tuolla kuukon meidän aikataulua. Niin. Tänään ollaan vähän etussa. Me ollaan aika paljon kelloja. 10 minuuttia meidän. Kyllä nyt periaatteessa pitää kirjoittaa. Niin. Vaat rampakkaa. En mä kokoli kyllä nopeasti, niin näitä on väiksä. Ei vähän karvasta kahaa vielä. Jäi semmonen pakkus. Sä mä nyt ihan höystyn. Ei pojat ne kehti. Onko ne vähän niinku oli tämä... Tuo oli testipakka, kun niillä ei ollut tuota lusikkaa. Joo joo. Se oli vähän kohtuuton polemmainen. Ja oli tuota huolussa syönyt poliisissa. Se ei saanut tietää kahvia. Joku me ollaan nyt nyt. Häh? Me ollaan, me ollaan jo. Miten se sitten tulee Iisalmassa?
No, ei, se sillä lailla.
Yeah.
Ja täällä ei ole kai näitä vanhaa rautasankkeita, vaan se on kehittämään poikia siltä. Heti aletaan laittaa tämän toisen päälle. No niin, täällä on tilaa ja vahvilla.